Ei se ole, vaan tulee tämmöisiä maisemaa, avaraa luontoa. Joo, tässä on tämän kesän dokumenttia. Siellä pilkottaa vähän tuota sinistä ja on vaaralliset piilepuutoa, niin on tosi ratkaisevia tuon teoksen kannalta. Eli nämä pienet asiat tuossa horisontissa pelastaa koko työn. Tämä on se joka pikkusen siinä on semmoista liiankin raskasta tunkkaisuutta tässä nurkassa. Sen kanssa tarvitsin tappelemaan. Niin se oletti tämmöinen aavistus aukaisua siihen, mutta en minä tiedä, että se luu. Tämä suunnitelma on hyvin hieno tässä. Että, tässä on tämmöistä murrettua raskasta leininkiä ja tuolla kaukana kultaa kesäinen taivassa. Ja tämä on vähän niin kuin tämä myrsky nousi. Ja kyllä niin hurjan näköisiä taivaita, että oli niin kuin kerta kaikkiaan uskomattomia väleissä taivaassa ilta-aurinkossa. Tämä on nyt niin draamaa täynnä. Sulla on tuommoinen romantikon asenne näihin. Tämä on katsella romantikan ja maalareiden töitä. Siinä on pikkuisen sellaista kuuroutumista tapahtuu. Märkää märälle maalaminen on vaikeaa. Se jätä sitä pohjasväriä enemmän näkyviä ja isompia valorikontrasta. Tapahtuu semmoista, että oli välillä haikkaampi, mutta sitten se on jatkanut ja jatkanut, niin siinä on tapahtunut vähän semmoista väsähtämistä siinä välissä. Tuossa, mutta mä päällä niin kuin levittäviksi. Se sitten vaan niin kuin päällä sieltä nousi kuten levittäviksi. Ja sitten se on kolme. Vähän iso sitten. Joo. Mutta tuo homma ja tuo. Mä oon oikeesti ite ihan tosi tyytyväinen. Kuinka pitkä sulla oli tuo syövytysaika tuolla taustalla? 6 minuuttia, missä sanoit. Kyllä. No nyt tulee sitten mieleen, että voisiko olla vielä syvempi jostakin. niin. Joo. Ja sitten täälläkin sulla on vähäsen, eikö ookki? On. Tuolla. Joitakin sekunteja. Joo. Niin, suli sen 32 kuuloa. Niin. Joo, annapa tänne. Pitäisi riittää se pitemmän kanssa, mutta no 80 riittäisi kyllä. Joskus se oli koko ajan tekemään 55. Ja tämä on se, tämä oli hyvä, kun virheitä on tehtyä tässä. Joo, ei korjattu, ei korjattu, vaan päässä.